Ai ai, se oli sitten Video Unboxer Season 2 ja viimeinen jakso. Kyllä, nyt olemme tulleet niin sanotusti tiemme päähän tässä näissä mestariperunat ja sitten näistä Valio Turunmaa juustolaatikoissa sitten. Mutta älkää peljästykö, lisää on tulossa ja Season 3 alkaa ehkäpä nopeammin sitten kuin osaatte odottaakaan. Mutta sitä odotellessa mulla on hyviä uutisia. Nimittäin videospace.fi, tää web-yhteisö, se on nyt julkaistu tosin beta-versiona, mutta nyt sitä voi kaikki testata sitten, että menkääpä sinne katsomaan vähän, mistä on kyse, ja niin tutustukaa sitten, mitä siellä on tarjontaa, paljonko siellä on filmejä, siellä on helvetisti filmejä, siellä on listoja valmiina, te voitte myös itse niin kuin lisätä tietoja ja lisätä listoja sinne, eli, ja kommentoida, lisätä postauksia ja kaikkea, ja seuraavia videoita, mitä mä tässä lähetän, niin mä pistän semmosia pieniä mainos- kautta opetusvideoita sitten, kuinka videospacea käytetään. Näin ainakin olen miettinyt. Mutta hei, menkää tsekkaan videospace.fi. Ja minä alan nyt katsomaan sitten nämä viimeiset mestariperunalaatikot läpi sitten. Ja hei, supersäkkiä mulla ei nyt tänään, siis ei oo enää. Se viinakaupan kassikin jo meni muualle sitten, mutta eikä siellä mitään ollut, mutta yhden mä teille näytän sitten kuitenkin, mitä mä en ole vielä käsitellyt tässä. Ja se on kyllä ui kamaa, kyllä. Niin, mennään eteenpäin, tai siis aloitetaan. Noniin, ja. Flash, joo. Tää on se joku tämmönen halpis TV-versio Batmanista, kyllä joo. Aika perseestä kyllä. Oon mä joskus näin kattonut. Näitä on vissiin kaksi kasettia täällä. Ellen väärin muista. No, ehkä se tulee väliin. Mutta niinku ei mitään koti oo kirjoitettava. Mutta sitten ui Critters, klassikko VTC videon julkaisu. VTC VCM julkaisu. Aikaisemmin mulla tää olikin, mutta se kasetti oli kyllä helvetin paskassa kunnossa, eikä sitä pystynyt kaappaan. Toivottavasti tämä on sitten parempi. Kaikkihan tietävät nämä Kremlins kopio Crittersit kyllä sitten. Tää on aika jees, ihan jees tämä ensimmäinen Critters kyllä. Crittersihän muuten on tässä sitten Critters 3 ja Critters 4, kuka kättäsi nakertaa. Critters 2 jostain syystä ei ole Suomessa julkaistu videolla, en tiedä miksi. Se ei ole mitenkään kielletty tai mitään, se vaan nyt on jostain syystä jäänyt niin kuin suomalaisten levittäjien julkaisulistalta pois. En siitä tiedä sen enempää. Tästä Critters 3, joo, tässä on Leonardo DiCaprio, että se on taitaa olla Leon ensimmäisiä leffoja, tämä Critters 3. Oo, mä joskus kattonut, tämän mä muistan, missä se oli avaruudessa sitten. Ai niin, löytyyhän multa DVD-boksi, mä rupesin miettimään, että mistä mä oon nää nähnyt, mutta joo, DVD-tä oon katsonut. Joo. Mutta hienoja kasetteja kyllä, Critters 1, 2 ja 3. Sitten hei, meillä on Predator 2 saalista, ja tämä on aikaisemmin käsitelty, vissiin löytyy hyllystä kyllä. Sitten, mutta ei vittu, ei, saatana, Ernest joutuu poseen ja Ernest saves Christmas, voi vittujen kevät, tää on kyllä niinku jotain semmoista niinku käsittämätöntä, perseen paskaa kyllä nämä elokuvat. Jim Varney esittää Ernestiä, näitä Ernestejä taitaa kaikki olla Suomessakin julkaistu sitten ja mulla taisi olla tää Ernest joutuu poseen, mutta onneksi tässä nyt tulee Ernest saves Christmas, mitä ei ollut vielä. Ui, kylläpä nyt kelpaa sitten. Sitten hei, kuningas Salomonin kaivokset, Cannonin tää vastaus Indiana Jonesille, missä on Richard Chamberlain esittää tätä. Mikä helvetti se äijän nimi nyt oli, en mä muista, niin Allar Quatermainia, joo. Tää on siis, oliks tää nyt jatko-osa vai oliks tää nyt se niinku ensimmäinen näistä, en mä muista. Taitaa olla täällä tää, joo, Kuningas Salomon 2, eli siis tämä oli ensimmäinen ja nyt tämä on se toinen sitten. Kuning Allan Quaterman ja kadonnut kultainen kaupunki ja Kuningas Salomonin kaivokset. Siinä on hieno kaksikko sitten Euroopan Vision julkaisuina. Kiitos. Mennään eteenpäin. Täällä oli Ernest Goes to Camp. Ei saatana, tää oli jo, mutta niinku se sama, mitä puhuin aikaisemmin Ernestistä, pätee kyllä tuohon elokuvaan. Ja sitten oli Flash, ja mähän sanoin, että mulla on täällä jossain kakkonen. No, siinähän se nyt on.
Joo, hieno homma. Flash TV, TV Flash, supersankari TV-sarja. Blö, bla bla bla. Uhu, vähän väsyttää. Eilen tota, niin tosiaan, niin oltiin vähän tuossa Niagarassa katsomassa Suspiria 4K-masterointia viettämässä muutenkin Halloweenia. Meni vähän myöhään, niin jos ihmettelin, että miksi on vähän sun mustat silmät pussin, mutta niin kuin, joo, vähän väsyttää. Ernest. Kahjojen kingi, eli Ernesti Halloweeni, Ernest Scared Stupid, joo. Hyvä juttu. En taida ole kyllä nähnyt, mutta siis tämähän on tämä Halloween-aiheinen Ernesti. Sopii tähän videoon, koska nythän me elämme tätä kuvatessa Halloweenin aikaa, joo. Melkeinpä voisin ehkä jopa katsoa, kiduttaa itseäni 1,5 tunnin ajan, mutta ei, nyt mä kuvaan tätä videoa. Joo, mennään eteenpäin. Täällä on tätä tämmöistä vähän... Siis kämästä mainstream-elokuvaa, mitä te ette nyt välttämättä halua nähdä, käydään nopeasti läpi. Hei kuka puhuu myös. Ja hei kuka puhuu nyt. Oho, ja. No, mä oon tehnyt sitten periaatepäätöksen, että täytyy kaikki kaapata, mitä tuolta tulee. Ennen mä vähän rankkasin niitä, mutta niin kuin nyt mä ajattelin, että mä en jaksa rankata niitä, koska niin kuin missä se raja vedetään, ei missään. Joten siis mä en joudun nääkin paskat käymään sitten läpi, saatan. Vituttaa jo valmis. Arthur, elikkä Dudley Moore-komedia. Arthur puilla paljailla. Eli kumpi näistä nyt on ensimmäinen? Tää on pelkkä Arthur ja sitten tää on Arthur on the Rocks. Joskus olen ihan pikkupoikana varmaan nähnyt nämä tota noin niin jostain TV:stä nauhoitettuna, mutta niin kun en osaa näistä yhtään sanoa mitään, mutta hyvin vahvasti kasarikomediassa. Kasakomedian genressä kyllä liikuimme näissä elokuvissa, mikä ei liene kenellekään mikään yllätys. Sitten meillä oli Screwball Hotel. No, onkohan nämä, niinku, kuka tietää, onko nämä niinku jotain samaa sarjaa? Siis Screwballs 1, 2, 3 ja Screwball Hotel 3. Tai siis Screwballs 1, Screwballs 2. No, täällä on hieno takakansikuva tässä ja tässä on etukansikuvakin. No. Tämä on yksi mun suosikki kansista, niin kun siis nyt on meinaan isot. Hienosti piirretty kyllä. En osaa sanoa, kuuluuko tämä Screwball samaan sarjaan. Screwball Hotel, niin kuuluuko se Screwball-salia? Ehkä ei. I don't know. Mennään eteenpäin. Joo, hei. Predator 1. Tuossa oli se kakkonen tuplakappale. Sekin haluaa Predatorin leikattuja, ykkösen ja kakkosen leikattuja Suomen versioita. Täältä löytyisi kyllä monta kappaletta. Sitten, hei, nyt on ihan hyvää. Tässä on Mad Mission 1, Mad Mission 3 ja Mad Mission 4. Siis tää on vähän, mun mielestä ehkä kaikista näistä harvinaisin. Tää, monet ei edes tiedä, että Mad Mission 4, eli Aces Go Places, on Suomessa julkaistu, mutta kyllä se on julkaistu. Ja kyllä se on mennyt Suomessa kieltoon sitten tämä kasetti. Olikohan jotain muita mennyt kieltoon, en mä muista, mutta tää mun mielestä löytyi niinku Suomessa kielletyt kasetit listalta. Mad Mission. Tää taisi olla ainoa Mad Missionista, mitä mulla ei ollut vielä. Että niinku, hieno homma, että senkin saa nyt sitten hylly. Nyt on koko Mad Mission saaka sitten täynnä. Loistavaa. Siinä oli ekat perunat. Mennään tokaan perunaan. Sitten, mitä sieltä tää tulee? Katsos tää. Juu. No niin. Jaaha, juuhu, joo, vain niin. Van Damme Kickboxer. Van Damme Kickboxer 2. Eihän siinä ole enää Dammea. Ja sitten meillä on Kickboxer 3, missä varsinkaan ei enää Dammea kyllä. Joo, Kickboxer 1 oli jo hyllyssä ja tota, näitä ei ollut, mutta siis tämä Albert Pyuni, oliko tämä oli joku toisen ohjaama, todella paljon leikattu ja todennäköisesti mä oletan, että tämäkin on todella paljon leikattu, tämä Kickboxer 3. Sitten, niin joo, kyllä, semmosia vekkulifilmejä nämä. Hang 'em High, Clint Eastwoodilta, Warner Home-videon hieno julkaisu tällä, miksikä tätä, tämmöistä tällä viivalogolla. Eli nämä on näitä ensimmäisiä Warner Home-videon julkaisuja. Katsotaan taas, koska on kyseessä Warner Home-video, niin pitää aina tarkastaa, että minkä merkkinen kasetti on se. Nimittäin jos on sitä vitu Agfa Made in Germany -paskaa, niin siitä voi olla melkein varma, että se kasetti ei enää nykypäivänä toimi. Mutta tää näyttää olevan ihan hyvä. Hetkinen, tää ei ole meidän alkuperäinen vuokrakasetti, koska tässä on K16 leimat.
Siis täällä on kyllä K16 tarra. Olisikohan tää joku reproduction? En mä usko. Mä veikkaan, että tää on jostain myyntikasetista tää kasetti sitten sisällä valitettavasti. Ja tää muuten löytyikin jo hyllystä, joten ei sitä jutella sen enempää sitten. Mutta oi, no niin, perhana, tulihan se sieltä. Clint Eastwoodin Hyvät, pahat ja rumet Warner Homen vuokrakasettina. Kyllä. Ei nyt mikään ehkä maailmanharvinaisin filmi, mutta kuitenkin niin hyvä kasetti, mitä ei ollut vielä sattunut olemaan mun hyllyssä sitten. Voi vittu, Made in Germany, oi vittu, ei, hei, tää on BASF, joo, tää ei oo sitä Agfa-paskaa, tää saattaakin olla ihan toimiva peli, joo, mutta siinä on Warner Home Videon julkaisu Hyvät, pahat ja rumat elokuvasta, pituus 2 tuntia 39 minuuttia. Onkohan tää leikattu? Osaako joku sanoa? Onko tää ensimmäinen videoversio leikattu? Koska teatteriversio oli ainakin leikattu, mutta en osaa sanoa tosta. Sitten hei, täällä on lisää Clinttiä. Tässä oli Pale Rider nyt ensinnäkin. Joo, tää on hyvä filmi. Tää on vähän uudempi ja tämmönen mulla oli jo. Ei sitä sen enempää. Sitten on hei, Valkoinen metsästäjä ja Musta sydän. Joo, no niin. Onkohan mä tätä ikinä ensin nähnyt? En osaa sanoa. Kintti on kyllä kova. Oi, no niin. Eli vain muutaman dollarin tähden. Warner Homen video julkaisi. Ja tää on niinku näistä varmasti dollaritrilogiasta, mitä niitä on Warner Homen videosarjassa 2 julkaistu. Niin tää on varmasti näistä se harvinaisempi. Siis Hyvät, pahat, ruman rinnalla. Joo. Tässä on niinku mukavat tämmöiset paksut molokannetkin. Kyllä on hieno. Ai saakeli. Komiaa. Katsotaas taas sitten, onko... Ei, kasettikin näyttää olevan ihan ok-laatuinen, kyllä. Elikkä tämä niinku Sergio Leonen dollaritrilogia tuskin kaipaa mitään selitystä, taikka mitään sen kummempaa juonikuvausta. Sanotaan näin, että niinku parasta mahdollista westerniä, mitä rahalla saa. Ja sitten hei, nyt aloitetaan. Yes. Rocky ensimmäinen ja ensimmäinen videojulkaisu. Kyllä, hieno, simppeli fontti ja simppeli valokuva Stallonesta juoksemassa. Hyvä julkaisu. Hienon näköistä. Ja täällä on näitä lisääkin, ellei väärin muista. Kyllä, Rocky Vitonen ja oi, Rocky 4, vittu, tää on niin kova, niin vittu. Oi saatana soikoo, vittu, Dolph Lundgreni näyttelee Ivan Drago, mikä antaa kyllä Sylvester Stallonelle kyllä huikee vastustaja. Uskomattoman kova ääniraita. Minä olen nähnyt tämän niin kuin Kavin arkistolla tuolla Niagarassa kyllä isolta kankaalta, suomalaiselta teatteriprintiltä. Loistavaa kamaa. Rocky 4, vitonen on ihan paska, se on ihan helvetin perseestä, mutta Rocky 4 on täyttä terästä kyllä. Olikohan täällä muita rokeja, en osaa sanoa. Ei taida olla. Joo, mennään eteenpäin. Täällä näköjään Stallone sekvenssi alkoi tässä. Elikkä Kadun haukat, Rutger Hauer ja Sylvester Stallone, Night Hawks. Oikein hyvä filmi, niin valitettavasti kärsi leikkauksista niin kuin tuotantovaiheessa. Eli Stallone halusi, että tästä leikataan lopussa, kun se ampuu Rutger Haueria. Se oli jossain, tiedätkö, ilmeisesti joissain ensimmäisissä teatteriprinteissä oli tämä kokonaisuudessaan tämä ampuminen, mutta Stallone halusi niin kuin takautuvasti leikata sen sitten. Ja sitä ei tiettävästi ole niin kuin mihinkään versioon palautettu. Eikä sitä matskuakaan ole enää missään tallessa. Se on kyllä harmi. No ei se kyllä tähän leffaan muuten vaikuta. Siis huippuleffa, Rutger Hauer vetää jäätävän rooli. Kuulemma kuvauspaikalla niin Stallone ja Rutger Hauer ei ollut kovin hyvissä väleistä. Siitä ei sen enempää. Ja oi, Rambo 2, perkeleen kova. Tää on tää uudempi julkaisu, Transworldin uudempi julkaisu, tää tämmönen sinikantinen. K16-versio, sehän on se oranssikantinen, se on vähän harvinaisempi, se on vähemmän leikattu kuin tämä, tää on enemmän leikattu, mutta se on K18, mutta niin kuin tällä nyt ei oikeastaan tee mitään, se on tuplakappale kanssa toi, kuten oli myös Kadun haukat,
Sitten on, oi oi, Rambo 3 taistelija, vain 10 minuuttia leikattu. Showtime tekee sen taas. Kyllä, tää on täydellinen torso, mistä ei tajua kyllä niinku kukaan hevon vittua, kun tätä kattelee. Kyllä, siitä on parhaat kohtaukset saksittu heti pois. Joo, eli tekovuotena on alleen elokuva, mitä ikinä oli kuvattu. Ja oli kyllä paha floppi sitten. Monien mielestä huonoin Rambo, mutta en mä kyllä sanoisi ihan niinkään. Kyllä tässä on hyvää menoa ja hyviä action-kohtauksia ja isoja räjäytyksiä kyllä. Ja enkä muista toisessa elokuvassa nähneeni tämmöistä niin kuin venäläisen, mikä tää tämmöinen taisteluhelikopteri ja panssarivaunun välistä kaksintaistelu. Se on mahtavaa, se on perhana, se on hieno. Jees. Ja hei, tää Rampo kolmonen multa löytyi aikaisemmin Junomedia-kasettina, mutta ei tänä Showtime-kasettina. Mikä on vähän erikoista. Te joo, kattokaa tätä. Todistan olevani oikeassa. Tää on Junomedian kasetti täällä sisällä. Mutta näissä ei sisällössä kyllä kai pitäisi olla mitään eroa, en usko. Mä en tiedä. Tää on joku Valpa Kastelevideon paska mestari. Executive Producer Sylvester Stallone. Tässä nyt ei ole epäilystäkään, millä tässä ratsastetaan. Nimittäin Stallonen Rocky-maineilla, kyllä. Mä en ole 86 vuodelta. Tää on joku Stallonen välityö. En osaa sanoa sitä sen yhtään enempää. Joo, ihan hieno kansi, mutta niin kuin aika yleinen kasetti kyllä. Joo. Sitten, oi, Tango and Cash, kyllä. Stallone ja Kurt Russell pääsee kunnolla hölmöilemään tässä toiminta-elokuvan NS-klassikossa. Mun mielestä aika jees, krapula viihdettä kyllä. Ja Suomi-kasettihan on saksittu. Mä en oikein tajua, niin kuin, siis tää on hirveen niin kuin sensuurien silmätikku, tiedätkö, niin kuin Saksalla, se DVD, mikä tuli Saksasta, niin kuin, se ensimmäinen DVD, sekin oli leikattu. Niin kuin, mikä vittu, tää on ihan niin kuin, ei mitenkään älyttömän väkivaltainen elokuva. Sitä on pitänyt niin kuin, tosi monessa maassa. Voi vittu, nyt me puututaan kyllä tähän meinaan. Tää Stallone ja Russellin pelleily, nää ei meinaa veteille. Me leikataan tätä teidän elokuvaa ihan paskaksi. Sitten joo, uudempaa mainstreamia. En nyt näitä jaksa kauheasti selitellä tai esitellä sen enempää. No, 93 vuodelta Stallonen vuokrakasetti elokuvasta Cliffhanger. Renny Harlinin melko loistava toiminta-elokuva, kyllä. Tää on ihan hyvä. Olen useasti tämän katsonut kyllä ja varmaan useimmat tämän videon katselijoista ovat näin samoin tehneet, kyllä. John Lithgow on hyvä pahis. Renny Harlin osaa ohjata hyvää actionia. Ja siitäkin piru lauta vieköön pitäisi saada kyllä joku niinku semmonen, tiedätkö, niinku unrated director's cut. Minä vaadin unrated director's cuttia tästä versiosta, tästä filmistä, saatana. Sitähän Renny joutui tosi paljon leikkeleen näitä verisiä ampumisia, hidastettuja ampumakohtauksia niinku amerikkalaisen teatterin julkaisua varten, ja eikä tämmöstä niin kuin director's cuttia ole niin missään saatavilla. YouTubessa saattaa löytyä jotain workprint-pätkiä, missä näette näitä kohtauksia, mutta niissä on helvetin paska kuva, eikä niistä ole oikein mitään iloa katsoa. Mutta anyways, saman vuoden Desperado, ne on myös paljon MPA:n saksimaa, että niin kuin niistä me vittu tarvitaan niin kuin ne vittu Andreita Persia. No, hei, Stallone, Cobra, rikos on sairaus, tässä on ratkaisu. Elikkä Stallonen Cobra, K16-versio, harmin paikka, tämä ei tullut se K18-versio. Se kyllä löytyy tuolta hyllystä, sitä monet on yrittänyt minulta ostaa, mutta en mä sitä nyt luovu, koska se on niin kuin tosi lyhyessä ajassa, tai lyhytaikaisesti ollut levitettynä vuokraamoissa se K18-versio. Mitä on vähän saksittu sitä lihakokkukohtauksen osalta, eli samat leikkaukset kuin teatteriversiossa. Mutta sitten tuli videolaki ja se K18-versio jouduttiin poistamaan vuokraamosta ja tilalle tuotiin tämä paska, K16, 4 minuuttia saksittuna. Tää on se huomattavasti yleisempi kasetti, mutta kuitenkin, ja siis sen 18-versio erottaa siitä, että siinä on semmonen iso koobran kuva tässä. Mitäskö mun oikein mennä hakeen näyttää? No, okei. No niin, kävin hakemaan tuolta hyllystä K18-koobran Eli kannet on aika samanlaisia, mutta tässä on leikatussa on tää uudempi logo ja päällisin puolin aika samanlaisia, mutta takakannessa on nämä ratkaisemat erot. Eli K18-versiossa on tää iso koobran kuva, mikä on huikeasti siistimpi kuin tää 16-versio. Ja sitten tietysti siinä ei ole VET tätä 16 tarraa, vaan siellä lukee, että
kielletty alle 18-vuotiaalta. Mihin päin mä? No, sieltä varmaan näette lukee jotain. Joo, mutta tässä on nämä K16-18 versiot tästä. Hienosta Stallone-klassikosta. Näytetään vielä nämä kyljet tässä. Tiedettä sitten. Kirppiksellä mennä bongaamaan tämä. Oi. Mahtavaa. Siis puhun tuosta 18 versiosta. Melkein aika seisoo, kun mä haluan ajattelee koko leffa. Sitten seisokki kyllä kätevästi poistuu, kun sitten ajattelee tätä elokuvaa. Over the top. Ei vaan. Onhan tässä tämmöistä niinku tiettyä niinku kasariestetiikkaa kyllä. Ja niinku vain 80-luvulla on voitu tehdä niinku elokuva käden väännöstä ja rekoista. Niinku. Kuinka junttia se on? Niinku tosi junttia. Ja tosiaan niinku, huono draama. Huono tota perhedraama kyllä tää niinku on tää. Päällisin puolin tämä elokuva. Ja oli hirveä floppi tuotantoyhtiölle Cannonille vuonna 1986. Stallone kuittasi siitä vissiin joku 10 miljoonaa tai jotain niin kuin näyttelijäpalkkio. Ja siis se niin kuin kukaan ei käynyt katsomassa tätä leffoa. Ja se oli niin kuin ensimmäisiä näitä Cannonin, Cannon Groupin niin kuin lähtölaskenta alkoi tästä elokuvasta. Voisin näin ehkä sanoa, että niin kuin, näin, niin kuin Cannon Groupin isompia vikatikkiä. Sitten. Mikä vittu? Home video, videolink. Ei ilman pakopaikkaa. Stallone. Sylvester Stallone nyt hurjana terroristina. Uskokaa pois. Joukko nuoria häikäilemättömiä terroristeja aikoo tuhota hallituksen 200-kerroksisen rakennukseen. Samalla surmata satoja ihmisiä itse rakentamalla tehokkaalla pommilla. Poliisi saa vihiä heidän suunnitelmasta ja nyt alkaa hermoja repivä taistelu aikaa vastaan. No place to hide. En mä tiedä, tää on jotain Stallone 70-luvun filmiä. Sitten, että tähän on otettu sitten jostain muusta tämä kuva sitten. Nämä on jotain niin ei, minä en ole tätä tämmöistä kyseistä elokuvaa nähnyt. Sitten, vielä muutama Stallone. Meillä on tässä joku Paradise Alley. Mä en tiedä tästä filmistä yhtään mitään. Mitähän tämä nyt on oikein on? Joe Spinell. No niin, sehän on aina kova äijä. Ohjaus missä? Bill Conti musiikki. Joku Sylvester Stallone on ohjannut tämä. Paradise Alley vuodelta 79. Joo. En mä tiedä. Sylvester Rocky Stallone tekee elokuvansa kaikkeensa voittaakseen. Joo. Tää on joku tämmönen, ilmeisesti joku kieltolakifilmi, kun se on helvetin kapakka on toi aliotsikko. En tiedä. Ja samoin tää on kans yleinen kasetti. Stallonen 70-luvun filmi Rebel. Joo, en muista onko nähnyt, en kai ole menettänyt mitään vaikka en olisikaan, joo, en tiedä tästä mitään, no tavallaan niin kuin aika hienosti, onkohan tämä joku suomalaisen piirtämä tämä kansi, niin kuin toi vaikuttaa, vähän samaa tyyliä on kyllä tossa, mutta voi olla että ei, en tiedä sitä mitään. Sitten meillä on John Landisin joku, en edes tiedä onko nähnyt, Oscar, eli tämä on tämä gangsterikomedia, ja niin kuin näitä Stallonen epäonnistuneita komediayrityksiä. Siinä oli toi, mikäs siellä oli? Mun mielestä mulla oli täällä, miksen mä esitellyt sitä, siis oli tää. Mitä vittua? Mitä helvettiä? Mulla oli jossain se, heitä mami junastakin muistaakseni. Voin kyllä muistaa väärinkin. Mutta joo, ei mitään niinku kauheasti tästä niinku koti ole kerrottavaa varmaan tästä elokuvasta. En mä tiedä, pitäis ehkä katsoa. Se on. Hei, laatikot näytti olevan siinä. Selvä. Supersäkkiä hän ei ollut, mutta minä lupasin viimeisen kakkossiisonin viimeiseksi jaksoksi näyttää teille hienon suomalaisen videokasetin, jota minä tässä ohjelmassa en ole vielä käsitellyt. Kenties nokkelimmat teistä ovat saattaneet huomata sen täällä taustalla, koska se on ollut koko tämän seasonin tuolla niinku kunnia paikalla noissa tollain niin kuin kansi ylöspäin niin kuin käännettynä tuolla niin kuin filmipinojen takana olevien filmipinojen päällä. Mikä se siis on? No, se on Non Other Than. Ui, Warner Home Videon alkuperäinen VHS-julkaisu elokuvasta Manaa ja William Friedkinin pääteos. Kyllä. Pääosissa Linda Blair ja Max von Sydow.
Kyllä, manaa ja oi, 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 ai, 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 oi, oi, hienot pehmeät molokannet, upea kansitaide, ja sitten, vittu, voi, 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 vittu, voi, vittu, meidin kermany, voi, kyrpien kyrpää, Akfa Meidin Germany kasettia. Voitte olla siitä vakuuttuneita, että mä oon pyörittänyt sitä vaikka kuinka vitun monta kertaa tuossa mun itse rakentamassa puhdistussysteemissä, mutta tämä kasetti on täysin katselukelvoton. Tää on täyttä paskaa. Heti kun sen pistää nauhuriin, huolimatta mitä sille tekee, niin aina se suttaa heti kuvapäät ja sillä ei niinku tee mitään. Mitään ei näy. Niinku hyvin heikosti sieltä näkyy ehkä sieltä täältä jotain ja siis mua on niinku vittu aikaa. Alkaa itkittää, saatana, vittu, mitä ne vitu runkut on tehnyt, käyttänyt näitä vitu paskarunkkunauhoja, niinku, vittu, miksi, miksi elämä on niin paha, miksi maailma on niin julma, miksi Akfa, vittu, made in Germany, vittu, paska, vittu, runkku, ei vaan, no, manaajahan löytyy kyllä niinku Blu-raynä ja kaikkea tosta niinku, jos mä haluaisin kattoo, niin se kyllä löytyy helposti mistä tahansa. En mä sitä muutenkaan kyllä VHS:ltä katsoisi, kyllä, ja tämähän näyttää kyllä hyllyssä kyllä oikein upealta sitten, vai mitä olette mieltä? Kyllä, varmaan kelpaisi pelkät kannet monille, kyllä. Semmonen filmi, mutta siis harmittaa. Siis eihän tuossa ole mitään arvoa enää ota. Olen kuullut, että aikanaan tästä on niinku maksettu peräti 1000 markkaa vastaavasta kasetista. Tietysti varmaan hinta on nyt varmaan niinku laskenut kaikkien DVD- ja Blu-ray-julkaisujen myötä ja uudelleen uuden VHS:kin. Muistaakseni tämä on videollakin julkaistu niinku VHS, siis K18 manaa ja sitten. Etä silleen, mutta harmittaa se kuitenkin. Mutta eipä nyt jäädä synkistelemään tähän season finaaliin, siis tämmöistä pientä yksityiskohtaa. Iloitkaamme näistä hienoista kaseteista ja toivottavasti te olette nauttinut kaikista hienoista löydöistä, mitä minä olen teille esitellyt tässäkin seasonissa. Mä en jaksa edes muistaa, mitä kaikkea tässä on ollut, että paljonhan kamaa tässä on tullut kyllä, että niin kuin nyt sitten heti menkää katsomaan season ykkösestä lähtien kaikki nämä unboxerit uudestaan, niinku siis mä en tiedä paljonkohan mä oon kuvannut niinku on varmasti 10 tuntia, mitä ei kymmeniä, mutta ainakin yli 10 tuntia, mitä mä näitä oon kuvannut. Se on paljon se. Mutta lisää on sitten vielä tulossa, en osaa vielä sanoa koska. Mutta sillä välin tosiaan katselkaa vanhoja jaksoja, menkää sinne videospace.fi, luokaa omat listanne ja olkaa oman elämänne video-unboksereita. Jei! Woo! Wee-hee!